Mitä te nyt tähän panette sitten? Pannaan skidisty makaroniin tohon noin, kun pantiin hyvin mausteet, jauhelihat ja... Mitäs mausteita käytit? Siihen meiltä paprikaa, grillimaustetta, kainepippuria, pistit se suolaan siihen. Pistit suolaa. Sitten hei, otetaan sitä juustoa vähän siihen väliin. Olis tää jääkaapissa juustoa. Sitten skidistä otettiin tämmönen ihan perinteinen Juha Mieto. Mozzarella. Noin ikään. Noin. Aina. Skidistä laitetaan juustorastaan väliin. Tehdään skilisti juustosempi meininki tästä. Sä tykkäät juustosesta meiningistä. Joo, niinku jäbäkin mä tiedän, että sulla on vähän eri fetissä juustoa. Katsotaanko mikä on kaikki lihameiningit mukaan tästä. Ennemmin niinku lihaa kuin macaroni. Sitten aina katsot, laittaa painaa tälleen näin. Tai juusto. Mozzarella päälle. Saadaan semmoinen kiva kultainen flavori siihen. Nyt tulee tää kriittisin vaihe. Tää ratkaisee aika paljon ton makaronilaatikon koneen. 6 munaa, 1,4 litraa mölöä ja pelkkää musta pippuri vai pippuri se. Musta pippuri. Uuni pari hudea ja sit ruveta vähän hylyttelee tätä. Niin. Joo, sillä on vakaa käsi. Meillä on tässä pari viikkoa tullut otettu vähän märkää ja munaa vatkattu. Jännä nähdä nyt, että tosissaan meillä ei ollut tietoa siitä, että minkä kokoinen vuoka täällä oli, niin tuli tehtyä tämmönen double size menu. Missä asteessa se on? 2 vuoden uuniin pitää heittää ja tunti. Tässä on nyt aika hyvä meininki varmaan. Fenari kiinni ja siivotaan jäljet ja mennään sittaan. Milloin me katsotaan? Niin, otetaan pari märkää nyt, jos kerkii ottaa pari pikku huikkaa ja tunti, niin sitten nyt on tunti mennyt ja makaronilaatikko on ollut tunnin verran täällä 2 hudessa. Tsekataan. Melko hyvän näköistä näyttäisi olevan. Eikö tää näyttäisi kruudalta? Antaa se vähän aikaa olla siinä. Ottaa kohta vekessä ja sit antaa se vetäytyä 1 minuutti 2. Sit se voi tarjolla. No niin, nyt otettiin skidi minsa pari sitten tää veke vetäytynyt. Niin kuin näet, niin. Tää muuten on tämmönen kutsutaan tämmöstä ilmaholeeksi. Kyllä tää näyttää aika hyvältä. Ei edes oo yhtään löysää. Nyt pyydetään Ali DJ tänne nää hoitaa meille vähän lautasta. Vähän jotain haarukkaa ja meininkiä ja ruvetaan skruudaa ja katsotaan mikä lopputulos on. No niin, nyt on lautaselle heitetty herkut ja ite ainakin suosittelin suuresti, että jos ei tämmönen perinteinen Heinz ketsupi uppoo, niin Amerikan barbecue soossi on aika hyvä meininki. Heittää tohon noin skiristi väriksi sitä ja olla ei muuta kuin. Eikö se sovi melkein mihin vaan? No itse asiassa tätä voi melkein dokaa pullosta. Ja oliks vielä joku? Joo, sit semmonen skidi lisää, että kun ikinä ei tiedä, kun tekee tämmöstä vähän isompaa annosta, että miten toi maustemäärä menee ja miten jengi diggailee, mutta itse huomasin, että skidisti suola puuttu tosta noin ja itse dikkaan tämmösestä liassa tämmösestä skidistä tommonen, ei mikään niinku spicy, mutta tämmönen hyvä pippurin maku, kainapippuri toimii. Se on skidisti makee, mut silti se jää vähän tuo kitalakee. Ja ihan rimmas. Ja niinku Ali DJ sanoi, niin suolakurkku on aika hyvä potku tähän näin. Niin kuin huomaa, lautanrukko oli aika tyhjää. Ainakaan voi muottia siitä, että Safka olisi ollut skeidaa. Skidisti oli vajaa
mausteet, mutta sehän ei haittaa. Nämä pystyy aina maustamaan korjaamaan. Aika easy ja saa ilmeisesti hyvälle fiilikselle. Yhtä hyvä jatkaa kaupunkielämää. Check it out.